No niin, tervepä terve ja nythän on maanantai-ilta, kun minä tätä kuvaan ja tuota noin. Ajattelin, että otan tässä vähän semmosen pienen varaslähön noihin juhannuksen ostoksiin, eli tuota Coca-Cola. Sitten täältä niin maitua. Sitä on tuossa. Sitten kastiketta Thousand Islandia. Sitten yksi kappale juustohommeleita. Näköjään tuo valo taas tuossa jotenkin omituisesti heiluttelee. Joo, kylmä savua yksi. Sitä sinne. Sitten ostin valkosipulikerma perunoita, kun oli -30%, niin se on 17 päivää. Elikkä useampi päivä. Sitten ostin 3 kappaletta näitä raajuustoja. Näissäkin on vasta 2.7. on tuo päivä. Niin se on mitä mussu. Sitten kävin Lidlissä ostaan makkarapyttipannuja. Näitä on 2. Äkkiä tuonne ennen kuin ne menee pieleen. Sitten raahan paahtoa. Eikö ne nyt siihen valo eteen tietenkin? Koittaa äkkiä tehdä, että ei karkkaa tuo. Joo, ja sitten tämmönen tomaattimurska. Joo, no ruokaostokset oli siinä nyt hyvin pitkälti. Tää panna äkkiä tuo ovi kiinni. Nousi. Joo, juomaostoksista. Mä tajun tehdä erilaisen videon, koska mun pitää niitä vielä käydä tuossa hakemassa, kun ei kaikkia nyt saanut. Mut sen verran minä paljastan, että Lidli oli tullut tämmönen. Elikkä varasto-olut. Tää on 4.4. Tästä tulee nyt ennen juhannusta, niin testivideo. Elikkä minä paan tämän niin tiistaina pihalle ja tuon sitten tuon. Mä laitan tähän perään sitten se juomavideon, kunhan minä pääsen käymään. Miten kello oli nyt sen verran myöhä, että ei vaan kerennyt joka paikkaa. Mutta joo, tämmönen video tästä ja nyt tuleekin sitten useampi video sitten perään ja lääkkeen päiville. Elikkä tiistaille 2 videota ja sitten keskiviikolle 1 testivideo. Mutta joo, palataanpa asiaan.